Millä mä aloitan? En ole mitenkään hölmön näköinen. I like to pull out bits of hair and make it look slightly more messy. And because my hair was quite... Ja meikki tai hius tai kauneus... kanavia. Also dared her viewers to do the... underneath the elastic in any way you can. I think it doesn't have to look perfect. Mulla meni niin pahasti hermo niihin mun hiuksiin, niin mä leikkasin ne nyt lyhyiksi. Few weeks ago Marcia, aka Cutie Pie Marcia, nyt saa vähän iloisempaan. To a university to chuddy. She's fucking chuddy. Näyttää vaamalta.